Muistan, kun ensimmäistä kertaa kuulin World of Warcraftista. Oli alkuvuosi 2002 ja Muun TV:n PC-peliluolaohjelmassa oli beta-arvostelu Warcraft 3-pelistä. Siihen aikaan tuli pelattua paljon RTS-pelejä ja Blizzard Entertainment tunnetusti teki parhaita RTS-pelejä, kuten Warcraft ja Starcraft. Warcraft 3 on ollut tekeillä varmasti jo lähemmäs 4 vuotta ja kuulin siitä ensimmäistä kertaa jo pitkälti ennen vuoden 2000 E3-messuja, jossa pääsin peliä ensimmäistä kertaa sitten kokeilemaan. Viime ECTS-messuilla Blizzard ilmoitti väsäävänsä huimaan nettipelimassiivia World of Warcraft, joka sekin näytti äärimmäisen lupaavalta, mutta Ostin Warcraft 3 Collector's Editionin heinäkuussa 2002 ja siinä mukana tuli DVD, jossa oli making of dokumentteja, ohjaajan kommenttiraita ja trailereita. Pari niistä trailereista oli World of Warcraftista. Muistan vielä tarkasti, kun 11. päivä helmikuuta 2005 kävin Tuomiokirkon kadun Player Onesta hakemassa Vovin. Tuolta ajalta minulla ei ole paljon pelivideota tallella, mutta vuodesta 2007 eteenpäin sitä löytyy runsaasti. Tämä johtuu siitä, että vuonna 2007 meidän pieni peliporukka tapasi muita suomalaisia serverillämme ja perustimme killan. Siitä alkoi hienot pari vuotta. Good fortune. Now we'll still be on top. Yo, I thought I told you that we won't stop. Now what you gonna do when it's Farewell. Now what you gonna do when it's cool? I got money much longer than yours, and a team much stronger than yours. Violate me, this. Tämä on myös Vovin kulta-aikaa menestyksen puolesta. Vovia näki kaikkialla. Suomessa kaupoissa oli Vovilimsaa, julkaistiin suomenkielistä Vovilehteä ja televisiossa pyri mainoksia Vovista, joissa oli tunnettuja näyttelijöitä. I'm Ozzy Osbourne and I'm the Prince of Darkness. Peli on muuttunut paljon. Ja vuosien 2012 ja 2019 välissä peliä tuli pelattua vain satunnaisesti. Mutta vuonna 2019 Blizzard Entertainment julkaisi pelistä Classic-version. Versio, jossa peli on sellaisenaan kuin se oli vuonna 2005. Alkoi toinen kulta-aika, jota kesti vuoden 2019. Vanhat tuttavat palasivat takaisin ja kilta oli taas kasassa. See me die and see me fly. I call all the shots. Vuodesta 2024 alkoi kolmas henkilökohtainen Vovin kulta-aika. Minulla on uusi pelikaveri. Isi. Näytä missä isi on.